Kuuluu. Ei kuulu. Eikö kuulu? Nyt pitää kuulua. Ei vielä. On liikaa kauan päällä. Nyt. Joo. Rupes vörkkimään. Niin, neuvottelutauko on ohi. Ja tosiaan siinä keskustelun aikana Hannu Akkaselta tuli 2 eri esitystä. Ja no ensimmäisessä esityksessä tili- ja vastuuvapautta ei myönnetä kunnanhallituksen puheenjohtajalle eikä kunnanjohtajalle. Ja sitten toisessa esityksessä hän esitti, että tili- ja vastuuvapautta ei myönnetä kunnanjohtajalle, hallinto- ja talousjohtajalle eikä koko kunnan hallitukselle. Ja näitä molempia esityksiä kannatti Juha Mäenpää, joka on itse kunnanhallituksen jäsen. Ja näin ollen hän on silloin jäävi kannattamaan tätä esitystä itseään vastaan, eli sitä, mihin koko kunnanhallitukselle ei myönnetä tätä vastuuvapautta ja muuta. Niin näiltä osin se esitys raukeaa kannattamattomana, mutta sitten meillä on edelleen esitys siitä ja kannatettu esitys, mihin vastuuvapautta ei myönnetä kunnanjohtajalle ja kunnanhallituksen puheenjohtajalle. Ja tämä esitys nyt mennään sitten äänestykseen tätä alkuperäistä esitystä vastaan, mikä täällä on, että saatetaan tilinpäätös käsiteltäväksi ja kohta 2 esitetään valtuustolle, että tilikauden alijäämäinen tulos euroa liitetään taseeseen edellisen tilikausien ja yli- ja alijäämä tilille kuluvan vuoden kirjanpidossa. Ja nyt siis tästä äänestetään eteen äänestysesityksen, eli tämä hallituksen esitys kunnanvaltuustolle on jaa, ja sitten tämä Akkasen esitys, mihin esitetään, että tili- ja vastuuvapautta ei myönnetä hallituksen puheenjohtajalle ja kunnanjohtajalle on ei. Ja nyt siirrymme äänestämään. Mikä olet? Alho Antti. Joo. Haapala Jussi. Joo. Haavisto Veli on pois. Hautala Salme. Ja. Kanoja Reetta. Ja. Kankaanpää Timo. Ja. Koivuloma Matti. Joo. Koivumäki Sinikka. Ja. Koskela Markku. Joo. Koskimies Heikki. Joo. Kuivamäki Vappu. Ja. Kuula Heikki. Joo. Lahti Risto. Joo. Huttala Pentti. Joo. Annersuo Martti. Joo. Renkola Jari. Joo. Mäenpää Juha ei oo. Ei. Niemistö Esa. Joo. Ojala Markku. Joo. Ojaluoma Simo. Joo. Pentilä Pasi pois. Petävettä Irma. Ja. Jari on tilalla. Jokilehto Jari. Joo. Ranta Tuula. Ja. Ranto Ahti. Joo. Raumani Juho. Joo. Reinilä Johanna. Ja. Siltala Jouko. Joo. Siltaloppi Hannu. Joo. Akkanen Hannu. Ei. Jäävi. Palli Kirsti. Ja. Liitamäki Raija. Ja. Ylisaukkoja Matti. Joo. Olander Antti. Joo. Joo, eli ääni 31, 2 kunnanhallituksen esitys voitti, eli näin ollen myönnetään tili- ja vastuuvapaus kunnanhallitukselle ja muille vastaaville. Niin, anteeksi, 30, ääni 32. 30 ja-ääntä ja 2 ei-ääntä. Ja näin päin. Hannu. Minä otan tähän eriävän mielipiteen ja samalla ilmestynyt, että siellä pöydän takana oli molemmat henkilöt, joille esitettiin tätä epäluottamusta. Kunnanjohtaja ei ole valtuuston eikä hallituksen jäsen. Näin, ja se asia tuli loppuun käsitellyksi. Sitten mennään eteen. Pykälä 26.
Nuoriso- ja liikuntalautakunnan jäsenen tehtävästä eron myöntäminen Jukka Tietäväiselle ja uuden jäsenen vaali. Hallitus siellä esittää, että kunnanvaltuusto myöntää eron Jukka Tietäväiselle ja sitten nimeää uuden nuoriso- ja liikuntalautakunnan jäsenen. Tästä keskustelua alkaa. Johan Reilila. Esitän nuoriso- ja liikuntalautakunnan jäseneksi Petri Ylistä. Hannu Akkanen. Kiitos puheenjohtaja. Ennen kuin tässä nyt vielä esitellään yhtään nimiä, niin eikö tässä pitäisi ensiksi myöntää ero? Käsitellään yhtä aikaa. No, ennen kuin eroa voi myöntää, niin pitäisi olla joku peruste, millä perusteella se eroa voi niin kuin myöntää. Että tämä vajavainen esityslista ei sisällä sellaista syytä, millä perusteella tätä eroa voisi myöntää, koska kuntalain mukaan eron luottamustehtävästä voi myöntää vain pätevästä syystä. Ja tässä esityslistassa ei ole minkäännäköistä syytä. Niin emme ainakaan jos lakia noudatetaan, niin voi missään tapauksessa olla hyväksymässä tällaista eroa. Että syy esiin, niin sitten katsotaan. Kiitos. Sitten Jari Rehn. Voi. Kannatan Johan Reinan esitystä. Kiitos. Joo, mä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, mä esitän tätä asiaa pöydälle, koska tästä puuttuu syy. Mun mielestä se on niin kuin, juuri niin kuin Akkanen sanoi, että se kuntalain mukaan pitää olla, ja kyllä näistä muistaakseni yleensä on lukenut joku, että on muuttanut pois paikkakunnalla tai jotain muuta. Kyllä niin kuin syy pitää olla ehdottomasti näkyvillä, koska mä itseänikin haluaisin tietää, miksi hän sanoo eroa. Kiitos. Sitten pöydälle panosta puheenvuoroja. Hannu Akkanen. Kannatan Juha Mäenpään esitystä. Kiitos. Ja keskustelu pöydälle panon osalta päättyy ja äänestämme siitä. Jaa on se, että käsittelyä jatketaan ja ei asia jätetään pöydälle ja ruvetaan äänestämään. Alho Antti. Ei. Haapala Jussi. Ja. Hautala Salme. Ja. Kananoja Reetta. Ja. Kankaapää Timo. Jaa. Koivuluoma Matti. Ja. Koivumäki Sinikka. Ja. Koskela Markku. Koskimies Heikki. Joo. Kuivamäki Vappu. Ja. Kuula Heikki. Lahti Risto. Ja. Luhtala Pentti. Mannersuo Martti. Renkola Jari. Joo. Mäenpää Juha. Ei. Niemistö Esa. Ojala Markku. Ojaluoma Simo. Jokilehto Jari. Vetävirta Irma. Ja. Ranta Tuula. Ja. Ranto Ahti. Raumani Juho. Reinilä Johanna. Ja. Siltala Jouko. Ja. Siltaloppi Hannu. Ja. Akkanen Hannu. Ei. Suomikoski Timo. Valli Kirsti. Ja. Iitämäki Raija. Ja. Ylisaukko ja Matti. Joo. Olander Antti. Eli ääni 29.3 jatketaan asian käsittelyä. Keskustelu jatkuu. Hannu Akkanen. Kiitos puheenjohtaja. Edelleen laki on sama, että eroa ei voi myöntää kuin pätevästä syystä, ja kun sitä pätevää syytä ei ole ilmoitettu, niin esitän, että sitä eroa ei myönnetä tässä tapauksessa. Tämä on vähän niin kuin laajempi kysymys sinänsä, että mun tietääkseni Jukka Tietäväinen ei ole menettänyt vaalikelpoisuuttaan ja hän asuu yhä Ilmajoella. Ja, aina pitäisi kysyä, että eihän häntä vain ole painostettu eroon. Eli esitän, että eroa ei myönnetä. Kiitos. Juha Mäenpää. Kannatan, että eroa ei myönnetä.
keskustelu päättyy. Keskustelun aikana on tullut 2 esitystä. Ensimmäinen esitys tuohon kohtaan 1, eli ei myönnetä eroa Jukka Tietäväiselle ollenkaan. Ja sitten toinen esitys on tullut kohtaan 2, jonka mukaan ja se on myös kannatettu esitys. Eli Jukka Tietäväiselle, kun myönnetään ero, niin sen tilalle valitaan sitten Petri Ylinen. Ylinen ja nämä äänestykset menee nyt sitten yhteen, niputetaan niin. Eli myönnetäänkö ero ja valitaan Petri Ylinen tähän lautakuntaan, tai sitten eroa ei myönnetä ja sillä samalla myöskään silloin Ylisen Petriä ei siihen valita. Ja nyt tämä esitys, että myönnetään ero ja valitaan siihen Petri Ylinen ja sitten, että eroa ei myönnetä, eli silloin Jukka Tietäväinen jatkaa, kunnes toisin käsitellään, niin on ei. Ja nyt mennään äänestämään. Alho Antti. Joo. Haapala Jussi. Joo. Hautala Salme. Jaa. Kanoja Reetta. Jaa. Kankaanpää Timo. Ja Kouluoma Matti. Kolmäki Sinikka. Jaa. Koskela Markku. Koskimies Heikki. Joo. Kuulomäki Vappu. Jaa. Kuula Heikki. Ja. Lahti Risto. Ja. Luhtala Pentti. Mannersuo Martti. Ja. Renkola Jari. Ja. Mäenpää Juha. Ei. Niemistö Esa. Ja. Ojala Markku. Ja. Ojaluoma Simo. Ja. Pentilä Pasi. on Pete- siellä. Jokelita ja Ja. Petevitla Irma. Jaa. Ranto Tuula. Jaa. Ranto Ahti. Ja. Kauvani Juho. Ja. Enlä Johanna. Joo. Siltala Jouko. Ja. Siltaloppi Hannu. Ja. Akkanen Hannu. Ei. Tuomikoski Timo. Valli Kirsti. Jaa. Viitamäki Raija. Jaa. Ylisakko ja Matti. Ja. Olari Rantti. Ja. Joo, eli ääni 31-2 on ero myönnetty Jukka Tietäväiselle ja siihen valittu Petri Ylinen. Pykälä loppuun käsitelty. Sitten pykälä 27. Teknisen lautakunnan varajäsenen tehtävästä eron myöntäminen, eli siellä samaten Jukka Tietäväinen on pyytänyt 5.5. eroa teknisen lautakunnan varajäsenen erosta ja ehdotus täällä, että myönnetään ero Jukka Tietäväiselle ja nimetään hänen tilalleen uusi jäsen tekniseen lautakuntaan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja keskustelu asiasta Jari Renkolalle. Hyvä puheenjohtaja. Eli esitän Toive Tyniälää varajäseneksi. Kiitoksia. Sitten Juha Mäenpää. Arvoisa puheenjohtaja, nyt tuli kauhea missi. Mäkin menisin esittää Toive Tyniälää. Kannatetaan esitystä. Kiitos. Sitten Hannu Akka. Kiitos puheenjohtaja. Joudun edelleen olemaan se ainut lainkuulijainen tässä porukassa, joka ei ole valmis myöntämään eroa ilman perusteltua syytä. Siksi esitän, että eroa ei myönnetä, koska ei ole esitetty perusteellista. Kiitoksia. Juha Mäenpää. Joo. Arvoisa puheenjohtaja, minkä takia se on niin vaikeaa tähän laittaa se erosyy, että mikä se on? Mikä se on? Onko Jukka Tietäväinen ilmoittanut syyn eroon? Puolueesta eron myötä pyydän eroa hyvän tavan mukaisesti myös kunnallista luottamustehtävistä. Mitkä on seuraava syy? Näin, Juha Mäenpää. Miksi sitä voinut panna tähän esityslistaan? No. Vaikea sanoa. Hannu Akkanen. Nyt kun mä kuulin tämän syyn, niin mä voin perua tämän esityksen. Oli vain vähän lujahan otti näitä syyttensä. Kiitoksia. Hyvä, syy on aina ollut niin kuin normaalisti. Eli nyt keskustelu päättyy. Keskustelun aikana on tehty ehdotuksia, mutta on vedetty ehdotus pois. Eli
myönnetään Eero Jukka Tietäväiselle ja nimetään uusi varajäsen Toivo Tynjälä. Keskustelu päättyy. Sitten pykälä 28. Herralan kunnanosan korttelin 153/3 tontin myyntihinta ja myyntiehdot. Eli siitä Vehenätien ja Seppälankujan risteyksestä on nyt myynti menossa ja siellä kunnanhallitukselle jo tekninenkö esittää. No, kunnanhallitus esittää joka tapauksessa kunnanvaltuustolle, että Herralan kunnanosan korttelista 53/3 myyntihinta on 8,4 € ja myyntiehdot ovat liitteen numeron joku mukaiset. Ja siellä oli liitteenä ne myyntiehdot ja kauppakirjakin luonnos siitä. Ja tästä keskustelua päättyy näin ollen. Hyväksytty myyntihinta ja myyntiehdot. Sitten pykälä 29. Kuntatodistusohjelmaan liittyen. Siinä on pitkä lista rahoituslaitosten kuntatodistusohjelmia ja muita, ne on kunnille tarkoitettu. Ja sitten täällä ehdotuksena kunnanhallitus päättää esittää valtuustolle, että Ilmajoen kunta tekee eri rahoituslaitosten kanssa erikseen enimmäismäärältään yhteensä laskettuna 8 miljoonan euron suuruisen kuntatodistuksen liikkeeseen laskua koskevan puitesopimuksen. Päätös on voimassa toistaiseksi ja niin edelleen. Ja sitten siellä valtuuston ehdotuksena on, että valtuusto hyväksyy kunnanhallituksen esityksen. Tästä keskustelua Matti Koivu. Kiitos puheenjohtaja. Kun sitten vuodenvaihteessa on tätä limiittiä päällä, niin se lasketaan normaalisti sitten kunnan velkamäärää vai? Ei. Muita, joka aina. Joo, arvoisa puheenjohtaja, tämä on sinänsä varmaan ihan ok tämä asia. Toisaalta kun ollaan taloudesta puhuttu, niin herää kysymys, että miksi tätä haetaan. Tätä varmaan haetaan sen takia, että kassa on kuiva. Se mikä täällä on hyvää, on täällä vasemmalla puolella alimmaisessa kappaleessa, jos me siitä luetaan, niin rahoituksen koron kilpailuttamisen kannalta on Ilmajoen kunnalla, ajatelkaa mitä sen lukee, perusteltua on Ilmajoen kunnalla tehdä useamman eri rahoituslaitoksen kanssa sopimukset kuntatodistusohjelman kuitenkin niin, että esitetty limiitti. Eli nyt tässä kohtaa kyllä ollaan korkoja kilpailuttamassa, mutta sinne vuokrataloyhtiön osalla, niin kyllä se pitää sielläkin tuoda yhtä lailla. Se korkomeno on, Antti sitä oli vissiin laskenut täällä, se on ihan 300 tai 225, kun saa 2% voin, se on paljon rahaa. Eli käytännössä niin, että vuokrataloyhtiöt ei maksa pankille 200 000 korkoa, vaan se voi lyhentää sitä maksamatonta velkaa kunnalle. Kiitoksia. Kiitos. Ei muita puheenvuoroja. Keskustelu päättyy. Ja keskustelun aikana ei tullut poikkeavia esityksiä, niin valtuusto hyväksyy kunnanhallituksen esitys. Asia loppuu käsittelyyn. Sitten tiedoksi saatettavia, joita tähän listattu ei ole. Jos jollakin on valtuustolootteita, niin voi tuoda sen tähän pöydälle nyt. Ei, tiedoksi saatettava tuli siitä. Ja kiitoksia. Kokous oli pitkä ja mielenkiintoinen, mutta meillä sanoo hyvää loppukesää, jos ei vielä voi sitä syksyä toimittaa. Kokous on päättynyt.